Tänään kuttointen siivoamisien takia ei pelimaksuja kerätä. Jos teillä on jotain lippulappusia sun muita, mitä pitää mulle tuoda, tuokaa. Mä keräilen niitä soffarilla sitten, jos teillä niitä on. Jussi kyse alle. Valmiit! Valmis! Siitä päättyy. Joo. Tuli kans tossa heti, mä yritin tohon noin päästä, mutta tossa oli niin paljon päätin siitä. Pari viikkoa sitten tuli vähän lasia ja tän, niin tuohon koskiluun tänne just sopiva. Joo, mulla on käynyt samanlainen. Hei kilpi! Mä oon ampunut sut jo. Sulla oli respa. Okei. Varmaan ammuin itse. Mitä? Mä niinku... Se on se sijoillaan se, että se on trukkilava. Siinä. Sitten kun ampua, niin mä ammuin siinä pirun. Miinus 17! Noin! Tiedä oliko muista. Hyvä! Mä olin sen sun. Vili etene tähän! Mä oon niinku selkä. Ai, nyt ei näy mitään muuta niinku teidettä tai ikkunasta. Selkä. Mä oon niinku ihan selkeä. Ja tulee varmaan vittu 5 kiloa selkä. Mä ajattelin ihan voimaa ja mä olin siellä. Siellä meidän puolella. Joo. Kuka on rikollinen? Meillä tuli sen verran hellästi, että ei voida tulla hingellä. Oh.